siis nimeltäni Nepöti, se punainen, ihana joulupupunen. Ja, no, mä nyt sitten kerron itsestäni. Eli mä olen, luonteeltani mä oon, villi. Se nyt ihan selvää. Mä oon villi, joo. Ja sitten, siis mä oon tietenkin mukava kuitenkin, kun mä haluan olla. Niin, ja sitten mä oon sellainen, todellakin mä olen rohkea. Mulla ei mene pupu pöksyyn! Tai jotenkin vitsi, no okei, se oli aika huono. No joo, mutta sitten, mä oon niinku 3. nuorin tässä pupujengissä, vaikka mä en kuulukaan perheeseen, mut silti mä hengaan näiden tyyppien kanssa. Ja mitäshän? Mä harrastan, no en oikeastaan mitään niinku tiettyä, vaan mä vaan teen kaikkea. Teen kaikkea, mitä tulee mieleen! Ihan kaikenlaista. Että mä oon aika toiminnallinen henkilö. Jos mä oon paikalla, niin sit on aika tylsää.